Elikkä. Käydään tästä kelauksen läpi. Eli nyt olisi sitten keinuvipujen laakereiden uusiminen. Joo. Ja USAsta tuli nyt sitten Brian Toolin Trunnion Kit LS. Tämä on versio 2. Se versio 2 jotenkin muka parempi öljyyminen ja jotain siinä oli ero. Meillä on jotain laakeriterästä. Joo, ja siellä on 16 sitten ne. Yes. Joo. Eli noista vanhoista sitten ensiksi siihen tarvii noi sokkapiidit, että se on noi. Vanhoissa ei ole. Okei. Että ne tulee vaan noihin uusiin. Joo. Selvä. Tää painetaan suoraan vaan prässillä ulos tuolta. Se painetaan sitten vaan ulos. Oliko se ne holkit, millä painetaan? Joo. Nämä. Joo. Eli tarvii 2 kakkosen ja 13 millisen hylsy. Joo. Ja tää on niinku pitkä. Joo. Ai, riittääkö toi väli? Ja se painetaan vaan läpi tuolta siis. Se painetaan vaan läpi. Mä vien niin pumppaa painetta siitä, niin se tulee tuota. Todennäköisesti ei varmaan ole hirveän kovaa kyllä tuo. Kohtaan se näkyy. Kun se vaan osuu se, joo. Sinne se menee. Ei paljon. No ei. Energia. Joo. Täällä on pirusti tämmösiä pieniä osia. Neulolaakeri siis. Kyseessä. Näillä vanhoilla ei vissiin mitään, nämä menee roskiin. Ne menee roskiin. Ja mehän osa noista neuloista jo putosta. ja mä otin tätä perus nokka-akselin sisäänajo. Joo, mutta tämähän nyt käy kaikkea. Niin on. Kaikkea, mikä on metallia. Joku kumpi. Onpas epäilyttävää, kun on muuttunut kumiksi. Kato. Jos toi pyörisi koneessa. Niin. Luulisin, että on semmoista, että nokan päälle ja sitten jätät puoleksi vuodeksi. Niin, se on tämmönen. Niin, se on tuollainen niin kuin tiskirätti olisi siellä välissä. Tukkii. Se on oristi epäilyttävää, kun just nimenomaan moottorit kasataan ja ne voi olla pitkääkin. Joo. Ja sitten täällä just tuki nimenomaan, että ei tukiöljyä suodattinta ja excellent clean and does not plug filters. No niin. Hyvä red line. Kyllä. Tässä vielä nämä on tämän näköiset nyt. Jättiin se vanha pois tuolta. Sitten sinne päihin tulee niinku tämmöiset prikat. Ja sitten tossa on niinku sit noin jousisokat vai mitkä ne on nyt onkaan nimeltään. Siellä ne on ne neulat kanssa, samalla ne pääse pakeneen. Niin. Ne on niin jotenkin tehty noin, että ne ei tuu sieltä. Se piettää ne vaan sieltä ja sit kun tää on prässätty tuonne väliin, niin se painuu se painuu ulos tosta tolleen se lupporengastus on varmaan se taikatemppu, että ei pääse pois. Joo. Sitten on niinku prikat. Sitten täällä on 2 tämmöistä isoa. Onko nämä niinku työkaluja? Vai mikä juttu? Ohjeita ei tullut mukana. Ei tullut. Onko tuossa follow this link? Joo, eli homma meni nyt sitten tällä lailla, että tuossa on tykötarpeet. Siinä oli 2-kakkonen hylsy, 13 hylsy. Niillä saa puristettua. Päästä vähän ylöspäin. Niillä saa puristettua vanhan lakru pois. Joo. Ja nämä tulee tosi nätisti, kun nämä on vaan oikein. Ihan pienellä voimalla tästä. Todennäköisesti onnistuu ruuvipenkissäkin. Joo. Noin. Nyt se lähti menee. Tosi nätisti menee. Noin. Toinen jää aina tonne näköjään. Noin. Tää on roskii. Tota hylsyä tarvii vielä. Tästä tuli sitten tämmöiset asennusprikat, mitkä sitten tarvii tohon, kun se
asennetaan lopulta. Se ekan sai tasasta vasten puristaa sen kupin sinne. No, nokkarasvaa käytetään tässä tapauksessa asennusöljynä, mutta varmaan moottoriöljy ajaa saman asian. Se menisi niinku tonne ja sitten laitetaan tuohon väliin, niin ei tarvitse pumppaa niin pirusti. Sinne menee, anna mennä vaan. Hyvä. Noin, eka on siellä. Ja sitten siihen tarvitaan asennusprikan ja sitten tässä vaiheessa otetaan tää muovi täältä pois. Noin pysyy nätissä, siellä on niin tahmea vaseliini välissä. Se putoo sinne. Ja sitten se menee tohon. Ja sitten se. Siitä. No, ja sitten tää. Ja se menee just oikeeseen. Noin. Sitten anna tulla. Ja heti kun tökkää, niin se on siinä. No se. Jep. Noin. Nyt se on siellä ja se pikkasen tälleen klotaa tässä, mutta nyt siihen tulee sitten tuonne prikka. Ottaa snodit Vaselin väliin ja nää tulee niinku tänne molemmille puolille samalla tapaa ja sit siihen tulee toi sokka. Wow! Niin saakin olla tarkkana, kun se pitää olla ihan tuossa ton pihtin kärjessä, kun toi on niin lähellä toi ura tossa. Noin. Joo, se pitää tolleen pyöriä sinne, sit se on siellä. Noin. Noin. Se on siellä ja se on siellä. Se on siinä. Siinä meillä on valmis. Ja nyt tää on täällä tiukasti, tässä on ihan pikku tommonen vaan. No nyt pitäisi kestää. Se ei tarvitse pelkää enää. Niin. Mutta tämmönen prokkis. Aika helppo. Yeah. Tietysti vähän ottaa aikaa, että varmaan ehkä pari tuntia hyvä varaa. Monta toistoa. Sama homma. Yes.